Vähän se oli ollut, mä sen sanoin, tässä mä tulin hissistä ulos. Ja sit tähän tuli joku jävä. Ja sit toi hissi meni just silloin kiinni. Ja sit siinä tuli uudestaan. Mihin sä oot menossa? Se oli kyllä oikeesti kauheesti siltä paikkaa. Mä oon, että sä oot jossakin offroad-kisoja tästä pompuista päätellen. Joo. Noniin. Joo. Mitä sä teet salilla? Onko sulla mikä trendi tänään on? Maastaveto. Teekö sä mitään muuta? En oikeastaan. Onko sä tunnettu salilla siitä, että sä oot aina tekemässä penkkiä? Ei penkkiä ja hapaa. Ei vaan aina maastaveto. Aina maastaveto. Minkälaiset sarjat sulla on tänään? 90 kilolla 5, 100 3, 110 1 tai enemmän. Onko tää mitään muuta kuin maastaveto? En mä tiedä, katsotaan sitä. Onko harkinnut semmoista, kun puhuttiin salilla yksi päivä, että se on ihan hyvä, jos vetää aluksi edestä ja sitten takaa. Mm. Niin kuin jalkojen takaa. Joo, kyllä mä sekin olen kokeillut. Ajatteko tänään tehdä? En tiedä. Tän päivän 531 kisan kävi. Monta sä sait? Sain 3. Monta Lauri sai? 5. Tiedätkö sä, minkä takia mä sain 503? No. Mä yritin kovempaa. Oli tänään huono yrittäjä. Niin on. Mä en oo huono yrittäjä. Sä et oo edes päivän yrittäjä. Se on tota... Nyt sä rupeat tekemään. Joo.
lisää painoa. No niin. Miten meni treeni? No ihan hyvin, että tuossa oli pientä koomausta se viikon Maven kanssa, mutta Sä olit siihen sitä tuntumaa? Joo, mä olin siihen tuntumaan, että mä tein sellaisen niinku kenraaliharjoitus. Sait kumminkin 3 tunaroinnista huolimatta. Kyllä, eli vaikka tarkoituksena oli, tai niinku tavoitteena oli saada 1. Ei kun 5. Tavoitteena oli 5, mutta siis sillä lailla, että minimi oli 5. Mutta mulla varsinkin oli hyvä treeni. Oli kyllä hyvä. Eskokin sai lisää rautaa kaikki. Joo. Aika hyvä. Hyvä meille kaikille.